Walking Stick ei luultavasti ole mikään erityisen hyvä, ei. Mut siinä on toi 10% mahdollisuus blokkailla melee-hyökkäyksiä. Sitten tässä toi päälle, vaikka tuskin tuli hirveästi käyttämään boviakaan. Anyways, lahdetaan muutamia monstereita ja koitetaan päästä vähän se eteenpäin tarinassa. Niin kuin mä sanoin, että jossain vaiheessa täällä mennään aika paljon sinne grindailun puolelle. Ja ei tuu hirveesti... Toi näyttää mielenkiintoiselta nurkalta. Ei ollut mitään erikoisuutta siellä. Yleensä tämmöisessä pelissä tuppaa olemaan nurkissa. Kaiken näköisiä, mutta en mä nyt rupea ihan joka ainoita nurkkaa koluamaan monstereiden perässä. No nyt se tuntuu ihan hyvin toimiva, ettei oo niitä grafiikkapukeja tullu enää pitkään aikaan. Tai ei oo vielä kertaakaan tän Let's Playn aikana tullu sitä. Katsotaan tuleeko se nyt. Mennään tänne taloon, ei. Mikäs siinä? No, mennäs ryöstämään naapurit. Ei ne enää tavaroitansa tarvitse. Magic Armory. Tos, no niin, sieltä se tuli se puki ensimmäisen kerran. Mennäs tonne ulos suurin piirtein. Mä löysin tavan, eli silloin kun mä alt-tabitan Windowsiin, niin tää yleensä lähtee pois. Ettei tarvi sentään peliä uudestaan käynnistää, mutta onhan toi vähän ärsyttävä. Mä veikkaan, että tossa... siinä onkin talo-omistaja. Veikkailee, että toi kakkososassa sitten, kun joskus sinne asti pääsee tohon Dungeon Siege 2, niin siellä tota bugia ei enää ilmene. Se on sen verran kuitenkin vielä uudempi peli. Mut toivotaan, että pystytään kuitenkin pelaamaan tää peli läpi tosta välittämättä. Ja ihan koko ajan ei tarvi onneksi potioneita käyttää, kun tää pikkuhiljaa palautuu healthit takaisin, niin täältä tulee yksi healthi takaisin per sekunti. Niin kunhan saadaan pikkusen enemmän armori eikä menetetä enää niin paljon, niin luultavasti ei tuu potionet käytetty juuri ollenkaan. Jaha, näinpä tulee jo siinä kohtaa. Tosta tulee ikävä tosta kukista, mutta... Mikäs teet? Mä luultavasti... Oh. No, perhana. Melkein kuolinkin siihen. Taas ottaa pikkusen etäisyyttä. Mä huomasin, että tossa on toi bossimonsteri tuolla taustalla. Kupas mä nyt onnistui itteni huonoon paikkaan saamaan. Ja niin kaikki potionitkin on varmaan mennyt jo. Tää vielä pari jäljellä. Paistus se koira. Viimeksi kun mä tossa kokeilin vähän sen nauhoitella tätä ja kokeilin noita äänitasoja, niin satuin löytämään semmosen tosi hyvä kahden käden aseen jo tähän tässä vaiheessa, niin eipä kauaa kestänyt nää monsterit sillä. Katsotaan jos pelataan se. Ei oo kyllä minkäännäköistä hyvää asetta tullu tähän myös. Tulla, no, on toisen tämän parempi. Siinä on 42 damakea 10 sekunnissa, tässä oli 36. Mä kuulin semmosen huhu jossa vais... Hei, tossa on selva-aluetkin on tullut nyt näin. Tosiaan mä pelaan nyt sitä päivitettyä versioa, niin tässä on pikkusen muutoksia siihen, mitä mä silloin joskus kauan sitten pelasin. Ja mukava, että näkee jo, että paljon noissa itemeissä on arvoa jo ennen kuin tarvii käydä kauppiaat siitä kysymässä. Mittapas. Tuohon saadaan myös, no jos halutaan, niin toi healthy bar näkyy, mutta se näkyy vaan silloin, jos mulla on mouse over. Se oli ensimmäinen vähän kovempi vastustaja. Noit bossimonstereit tulee aika paljon näkymään ja yleensä melkein jokaisessa porukassa on ainakin yksi sellainen. Pitchfork kahden käden ase, ja muistaakseni tässä on parempi. Kyllä, siinä on parempi damage, mistä tässä käyttöön. Tää on kahden käden ase, se on pikkusen hitaampi, mutta kyllä se nyt huomattavasti enemmän mätkii damagea tossa
10 sekunnin aikana. Jännä, että siihen on pistetty damagea. No, damagea 10 sekunnin aikana, mutta kun yleensä se tuppaa olemaan 1 sekunnin aikana. Elikkä DPS, damage per second. Se on se yleensä millä RPG-peleissä mitataan aseen tehokkuutta. Toimihan tuokin 10 sekunnin aikana. Havainnollista ehkä jopa vielä enemmän kuin pelkkä DPS. Mä en luultavasti ihan joka nurkkaa tuu koluamaan. Vaikka mieli tekisikin ja silloin kun mä... Ekoja kertoja kun mä pelasin, niin tuli kyllä ihan joka ainoa nurkka käytyä läpi, enemmän tai vähemmän. Taas. Windowsin puolella niin nähdäänkin jotain. Tossa nopeasti kokeilin, mä en vielä ole pelannut sitä Legends of Arannaa läpi koskaan, mutta kokein nopeasti, niin mä en huomannut, että siellä olisi tätä bugia tullut kertaakaan. Jos mä oikein muistan, niin tuolla seuraavassakin talossa saattaa tää bugi tulla. Tai jos mä muistan, kai mä muistan, kun ei sit kauaa. Mitäs sulla? I should have guessed you'd be cleaving your way to Stoneridge to find out what's got the Krughol stirred up. If you could spare a few minutes to help an old neighbor before you go, I've a favor to ask. When I realized the Krug were actually attacking us, I tried to get to the safety of my cellar. But they had a little welcome party waiting for me. If you need any supplies for the long trek to Stonebridge, and wouldn't mind clearing out the remaining Krug downstairs, you can help yourself to whatever you need from my stalls. Ah, mä saan jopa ihan luvan kanssa varastaa sun tavarat. No, olisin mä sen tehnyt kyllä ilmankin sun lupaa, että ei sen puoleen. Kiitos nyt kuitenkin. Mietiskelin vaan tossa, että minkä takia niin monessa RPG-pelissä tuppaa olla tää tyyli, että päähahmo ei sano yhtään mitään. Kovasti tuntuu kaikki muut juttelevan, mutta päähahmo ei sano mitään. Tai varsinkaan koskaan ei näitä päähahmoja ääni näytelty. Se on hyvä tossa. Tossa. Mass Effectissä, että siellä päähahmokin puhuu ja saisi olla oikeasti useammassakin pelissä silleen. Tuntuu jotenkin hölmöltä, että kaikki muut hahmot pelissä puhuu, paitsi sinä itse ja mikä ihme mykkä. Sankari tääkin on. Tää on nyt ensimmäinen niin sanottu luolasto pelissä, eli ei mitenkään hirveen paha. Ja en oo varma, oliks täällä bossihahmoa tai minibossia, mutta... Kurkataan sinne. Onhan siellä vähän kovempi kaveri odottamassa. Mut se noissa vähän paremmissa tai vahvemmissa tyypeissä on hyvä, että ne yleensä tuppaa myös tiputtamaankin parempaa tavaraa. Mikä varsinkin näin alkuvaiheessa no niin. Että näin tällä kertaa. Siellä on nappula kulmassa. Mennäs pois tosta päältä. Niin, nuo tuppaa tiputtamaan aina sitä tavaraa. Sitä ei tosiaankaan liikaa nyt kuvasta seikkailu alussa. Tosin tämän pelin loppuvaiheessa tulee yksi ihme, mitä mä oon koskaan nähnyt missään RPG-pelissä. Ja... No, turha mennä niin paljon vielä eteenpäin, mutta se tekee ehkä vähän liiankin helppoa tosta. Viimeisistä leveleistä, viimeisistä tappeluista. Siellä tulee... Nyt ei siitä sen enempää. Mä en näitä kirjoja varmaan hirveesti jaksa ruveta keräilemään. Eipä niissä mitään mielenkiintoistakaan oo. Meitä tästä varaa pois, kun kauppiasta ei kyllä tuu vähän aikaa vielä näkemään. No siinä olisi ihan hyvä DPS. Pistäs päälle. Toi on ihan hyvä, että tossa nyt oikeesti näkyy toi DPS, sitä ei näy siinä vanhemmassa versiossa tästä.
vaan se näkyy vaan päivitetyssä versiossa. Huomaa heti, että vaikka se on damagea ei tee yhtä paljon, mutta se tekee huomattavasti nopeammin damagea ton nopeamman hyökkäyksen takia. Aha, ensimmäinen salahuone. Pelissä näitä tulee aika paljon olemaan noissa luolastoissa. Jokunen saattaa mennä ohi, mutta kyllä mä aika hyvin muistan vielä, että missä suuri osa noista on. Longbow. Siinä on varmaan pikkusen parempi. Ei itse asiassa oo. Onpas. On siinä vähän parempi damage, mutta longbow on taas sitten hitaampia kuin noi shortbowit.